tehnyt paljon videoita, joissa ihmiset kertoo epävarmuuksista, joita muut on aiheuttanut niille. Joten mä nyt kans exposaan mun epävarmuuksia sellaisista ominaisuuksista, joista mä en edes ollut tietoinen ennen kuin joku on kommentoinut mulle niistä. Joku ehkä yksi ihminen sanoi mulle kerran, että mulla on keltaiset hampaat, kun mä olin yli 8. Tosta hetkestä asti mä oon ollut jotenkin tosi tietoinen siitä, ja se on ollut mulle yksi mun isoimmista epävarmuuksista. Mähän en muuten käytä mun videoista ja kuvissa koskaan mitään filtreitä, pulrauksia tai muita. Joskus on käyttänyt, mutta en enää useampaan vuoteen. Mut hampaiden valkaisufiltteriä mä käytän lähes aina. Mä voin näyttää, tältä nää näyttää nyt ilman tota valkaisua, ja en mä nyt siis edes tiedä, onko toi ero kovin iso kellekään mulle kuin mulle. Anyways, mä oon kokeillut kaikki hampaiden valkaisuja. Suuri osa ainakaan noista kotivalkaisuista ei ole tehnyt mulle juuri mitään. Nehän yleensä poistaa just niitä värjäymiä. Niitäkin siis varmaan mulla toki on, mutta mulla on siis lapsesta asti ihan luonnostaan ollut se hammasluu tällainen. Toinen epävarmuus. Yhdessä mun aika ensimmäisistä työpaikoista mun silloinen esihenkilö sanoi mulle, että mä en hymyile tarpeeksi tai katso tarpeeksi silmiin asiakkaita, kun mä puhun niille, ja että siitä tulee semmonen olo, että mua ei kiinnosta. Ja mä olin siis tätä ennen kyllä kuullut paljon elämäni aikana sitä, että mulla on semmonen ns resting bitch face, mutta mä en ollut ikinä ehkä sit syvällisemmin ajatellut niitä konkreettisia asioita, mitkä tekee mulle sen resting bitch facein. Musta tuntuu, että lapsesta asti mä en ole koskaan ollut luonnostaan mitenkään kovin hymyileväinen. Kun tää mun esihenkilö sanoi mulle tämän kommentin, niin se jotenkin iski lujaa syvälle. Mulle tuli sellainen olo, että tää on nyt niinku semmonen vika mussa, joka mun täytyy korjata, koska tämän takia mä oon huono mun työssä ja ihmiset luulee mua töykeeksi. Tosta hetkestä eteenpäin mä ihan tietoisesti opettelin hymyilee enemmän ja katsoa ihmisiä enemmän silmiin. Siis ihan kaikissa sosiaalisissa tilanteissa, ja tää ulottuu myös näihin mun videoihin. Nykyään kaikki varsinkin uudet tutut, kelle mä oon sattunut puhua tästä aiheesta, on ihan silleen, että mitä, sähän oot tosi hymyileväinen. Mä ois ikinä ajatellutkaan, että sä et katso silmiin. Mutta se on suurilta osin opeteltu. Se tulee mulle nykyään useimmissa sosiaalisissa tilanteissa vähän niinku automaationa, mutta ei silti luonnostaan. You know, siinä on ero. Ja se sen takia tuntuu kuluttavalta. Koska musta tuntuu, että mä en pysty olemaan silloin täysin oma itteni. Musta tuntuu, että mä niinku esitän jotain, mitä mä en oo. Se tuntuu feikiltä. Ja sitä se niinku onkin. Ja mä en siis mitenkään syytä tätä mun silloista esihenkilöä tästä kommentista. Fakta on se, että kyllä ihmiset vaan tiedostamattakin tulkitsee hymyn ja katsekontaktin merkiksi ystävällisyydestä. Ja noista taidoista on ollut mulle paljon hyötyä. Mutta mä oon nyt hiljattain silleen pikkasen yrittänyt päästä tosta eroon. Koska se on välillä tosi kuluttavaa, eikä tunnu semmoiselta aidolta mulle itselle. Kolmas epävarmuus, mulla on semmonen pyörre kautta kaljukohta täällä takaraivossa. Mä nyt näytän teille tämmönen, jos mä en tee mitään mun hiuksille, niin sehän näkyy. Ja mä en ollut aikaisemmin edes kiinnittänyt tohon mitään huomioon, mutta yläasteella joku sanoi mulle, että sulla on muuten kaljukohta päässä. Sen jälkeen, jos mulla on ollut hiukset auki, niin mä oon yleensä aina föönannut sen kohan aamulla silleen, että se ei näy. Ja jossain vaiheessa musta tuntuu, että mä olin niinku jatkuvasti tarkistamassa, että ei kai se kohta näy. Jos haluatte, niin saa jakaa kommentteihin, jos on jotain vastaavia kokemuksia. Tää on ehkä hyvä muistutus siitä, että silleen, okei, totta kai kaikillahan on epävarmuuksia, mutta ollaan kaikki ystävällisiä toisillemme. Kannattaa miettiä tarkkaan, millä sävyllä kommentoi asioista muille, tai kannattaako niistä kommentoida ollenkaan. Muistakaa, te olette kaikki upeita.